Mut Killjoy varmaan otti sen jotakas. One enemy remaining. Kakuu. Barrynnin. Hei! Last player standing. Plus. Hei! Oh. 7-8. Joo, connect to Riot Games. Sign in. Akas vetska. Out authorize. Connected. Okay, mä laitan connect to perse. Se on Twitch.tv/settings/connections. Connect Riot, Twitch. Saanko siis tästä jo jotain droppeja nytte? Twitch connection. En tiedä. Let me show you how the boss does it. En tiedä. Korvat menee perseeksi tästä. Jep. Mä oon väärää saitilla. Aa, ne tulee... Ai aalle. Tänne, missä mä kuolen. Aalle, joo. Grenade! Mä vissi lähti vaihtaa. Mä heitin ton granaatin, sit toi ovi meni kiinni. Mä rikin nähdä tonne tapahtuu. Killchain suuraa. Sitten pläntää aalle. Ei perse. Tää yks on vaan. Toi näytti vähän nololta. Missä tää Twitchin sivu on tää dropit? Paina sun profiilista. Not your day, is it? Profiilista. A channel. No ei ku siellä ylhäällä oikeella on sun profiilikuva. Paina siitä. Joo, niin sitten. Sitten siellä on asetukset. Tai no asetuksista pääset suoraan. All campaigns. Yhteydet. Need a drop. Oho! Mä huijasin teitä. Haluat sä sheriffin kanssa? Eh. Oot sä varma? Oi. Mulla on ylimääräinen. Done here. Mitä toi tarkoitti? Dish. Mä olen vähän joka suunnasta koko ajan. Spike down A. Killjoy siinä mundige googlegelissä. On vaan ehkä 101. Spike on tuolla. You should run. Fuck. Spike planted. Yeah. Hey, 101 bade ja. Bade on siellä. Last player standing. Kankasin! Siinä. No one beats my firepower. I got this. Need a drop. Can I get a drop? Thanks. I'll make that Killjoy cry. Jump over! You're dead! Bomb buddy out. Smoke.
Se tuli toinen vielä. Spiku on täällä. Tummonen taistelu. Mäkin tuun taisteluun. Ne kaks molemmat täällä. One enemy ja oikeella vielä. Again! Tällaisen kunnon kuninkaallisten nahkan. Ooo, aika hieno. Tällaiset ruusikäällä. Tosta dangly thingistä. Mäkin haluun nähdä. Se dangly part ei näy mulle. Let's make him dance. Sitä. Te haluatte nähdä nyt dangly partteja. Ymmärrä minua. Ai vittu. Nyt malasi. Poison orb emitting toxins going up. That guy had follow by Fanny drop day. There we go. Jos siellä on jotain. Toxin screen down. On niitä kasvoja. Yksi on power. 72 on. Se on se vasemmalla jossain. Nerd. Spike planted. Anyway, last player standing. Blasting. Blasting. Lappu, sä heitit mua sille. Käytä oikeastaan paskaa. Ai, Breachin on tollanen letti. Mä en oo kaiken. Joo. Sillä on tommonen bonnari. Kun on Viking boy. Kaikki mun ruotsalaiset ystäväni vihaavat Breachia. Miks? Ne on sillä sen aksentti on niin kamala. No, ruotsalaisilla on aika kamala aksentti, anteeks nyt vaan. En mä tiedä. Kamalaisilla vielä kamalampi. Niin on. Mä nauran, että mitä pitää sellaisen suomalainen agent, joka on sit vaan silleen... Sparta! Ala oli sova, tai kun meillä oli sova. Persettä! Just. Ei ole enää. Siellä dropis on sit mun pyssy, jos haluat tappaa. Näin. Katsoi just Spike siihen. Planted. Mitä se... Ai, ei siellä. Tuolkin. Robi. Jaa. Itse tyyppi. Jep. Miten se ei kuollu, Sakka? Nyt sä sun mua pää, kun mä oon takana. Okei. Okay. 124. Fuck! 122 tuulta, vittu se vaipari. Fun. Onko pitää keskittyä. Vappu, minkä eikö sulla kevää? On kysymys, minkä värinen sun shimmeri on? Pinki. Monki. Tietty. Monki. Moni harmittaa, kun ei ole tätä ääntä enää. Ääntä. Oi vittu oppi fadea. Vaan paria. Bokseja. Joo, mä ajattelin, että joku ääni on kyllä vaihtunut. Niin kuin sitä ei ole ollenkaan, kun se varmaan meni siinä samassa kuin... Pommi on tää. Spike down. Mä oon kiis. Ne joutu korjaa sen tosi nopeasti sinne tehtää. Satchula. Ei vittu. Aika pitu nopea, kun se laittu päähän. Mä tain yks kill joy. Mä taivaan. Vähän se.
Nowhere to run! Toi pääty helvettiin. Okei, kuolin tuohon. 30 seconds left. Face your fear! Last player standing. Fuck. Toi oli vitu paskis breikinä. Vedi just siihen rakoon siinä välissä. Se kahden välissä. You're doing something wrong. Mut täytyy sanoa, että se oli hyvä uut feitiltä. Feity. Kuka kolistelee? Se on niin koskin. Liikenää! We can do this! Se onko toi perkele toi? Ne on. Ei, kun jotain... Perkele, we can do this. Ne on, Phoenix täällä. You should run! Joo. Laitto tonne maatunneli. Jep. Spike maat. Spike down. Yep. We gotta leave though. Okay. Vitu nolla. You're dead. Eli just oh tosta. No. Miten se vittu mukka? Oh. Come on, let's go. Vittu, tuolla on yksi HP sillä. Tästä voit sen. Dead. Padennen. Se on vaan 16. Enemy spotted B. Kuoli ääni. Lähtää sinne vasemmalle. Saanko siellä? Spike planted. Se oli valmiina tuhnaamaan. Kyllä laittaa ton sukaisu paskan. Mutta en laittaa vähän. Välkkeen. Välyksen! Vältsen. Mitä? Se ei kuulosti hyvältä. Viperilla on ulti. Bridge. Ne todennäköisesti menee alle. Miksi joo? Onko semmonen lelu? Viper täällä! Miten Viper main? Niillä on kans oppi siin. Tai siin vissi se Fade olis oppi. Ai perseen reikä, varmaan toi ampu mua päähän sokeena. Aika hyvin. Ropissa oli vaikka. Mitä vittu? Voi vittu, perse oli panna lote. Ollaan vähän fukke. Oli ollut taas. Tää 3v5 retake. Antaa mennä. Spike planted. Rehti ampuu tänne. No vittu. Ei tämä 4. No vakku sinne perseeseen. Semmonen. Get ready. I go fast. Aiksä sitä leluu? Mä heitin se jo. Heitti se. Käyttiks ne ulti? Käytti. Tää käytti ulti. Tässä on seinä. Tässä on vappu. Mm-hmm. Tai siis, tämä on kyllä Viper. Mm-hmm. Vaippa. Vaiba. Vasaalle. Vasaalle. Apua tällä kertaa vähän nopeammin. 3. Se on vaan. Vielä. Oh.
Face your fear! Ei vittu, se puri mua. Joku on ovella. Satchel out! Piperi kuoltu. Spike down A. Phoenixissä tää yks. Ei tää riitä silti kauan kuin 5 stacket. Tullaan tänne viidellä. Aika moni aika low. Phoenixissä tää yks. AD 20. One enemy remaining. Nice. Oh. Se on jossain pylly. Joo, se on. Oli siel. 30 seconds left. Siinä! Nice. Missä se oppi? Oh, se ei se oppi. Sentinels of light. They're nothing but flies. Mitä? Come here. Siinä on Sentinels of light. Kuulostaa jotain Kingdom Hearts jutulta. New drop. Ehkä mä sen takia tykkään siitä. It's so pretty. It is very pretty. Fuck. Tässä ei vale muu. Jep. Mä käskin kainostaa sen valepunaisen. I need to blow something up. En mä muista enää. Se diilaan kanssa ihan, mutta se valepunaisen. Kato tulee sinne takaa. What is wrong with my aim? Tuolla on Viper. On siellä alha. Joo, alla. One enemy remaining. Spike down B. Sova oli mainis. Olihan se siellä alhaalla. Maan alla. Ei kun se oli tossa nurkassa vaan. Siellähän se olis. Tässä on tämmönen nurkka. Last round in the half. Tässä mä oppin nyt. Oppeja kaikille. Mulla on kyllä kans ulti. Mä voin ostaa sen. Säkin voi tulttaa. Ruu säkin voi tulttaa. Feeling generous. Who needs a bomb? Joo. Tää mun kirkkaat ei kyllä kohon. No vittu. No sä hypätät tonne. Älä huoli, en mäkään. Mulla on kyllä kans vähän vaikeuksia, aina mä yhdessä pelissä plänttäsin. Voi hypä ampua tos. You should run. Ahaa. Mä olin myös tekee lainassa. Sit sä et pääsykään sinne. Vittu se kurkkas just sieltä. Vaan pilure. Tähän kuolen tähän se sitten. Nowhere to run! Fuck! Joke's over! You're dead! Last player standing. Spike planted. Pocahontas. Okay. Pocatuktuktukaani. Fuck! Welcome to my world. Ruusun on paras asia mennä. Almost done! Kuulisit ja otti silleen, että niin kohta se tulee tästä. Switching sides. Sorry. Juoksaa se, kuulee sinne Jupiteriasti. Ei. Jupiter on minun uusi kotimaani siis. Se on kotimaa. Ei kun uusi koti Jupiter. Koti Jupiter. Koti planeetta. Hei, puskaa voi lyödä. Tuon mäen takana tuvalla on semmonen. Bring it up. Semmonen oppi, joka on laitettu tonne, että joku on ampunut tossa rakennuksessa tuolla jonku. Hei! Lentelee tonne
Reloading. Mä laitan näkyy, ei laitakaan, kun ei mulla ole sellaista. Palaa. Osu aika vitu hyvin. Perutti mä oot yli jollain. Right there. Se osu muhun hypätessä. Mä näin vittu killjoys, kun siitä tulee verta, kun mä ammun sitä, mut sit se ei laskettu. Ok. Ne missä se on? Se oli. Enkat. Ai päästä. No en mä tiedä, se oli vaan vaikea sanoa. Ok, kerttu. Sulla ei pitäisi se tyttöystä valmiin katsoa. Onneksi kukaan ei kuuntele, mitä mä sanoin. Ei mitään. Mä en halunnut kuunnella. Mut sit mä jouduin kuuntelemaan, kun Pauko ei sanonut mitään. Mä pystyn keskittymään mihinkään muu asiaan. Mä systemaattisesti ignorasin. Vapulki on kehittynyt semmonen korvakondomi koko jutun. Korvakondoma. Kondoma. Kondomi. Ei ku mä sanoin vaan kondom, mutta... Korvakondiluoma. Se ei oo vissiin suoma. Mitä vittoa? Ai te miettikö se... Oho, mennä väärään suuntaan kertoo. Fuck. En edes osunut se, eikö sä soit... Ollaan kaikki kuoltu tuohon sama kasa. Tuon vitun mun marsalen. Noin 12 HP. Ai ai, sä poltit. Tää oli vaan tommonen, että me kaikki käveltiin hautaustoimistoon. On semmonen kutina, että me hävitään täällä 13-4. Mitäs ihmettä nyt ei... Nyt mä ostan pyssykään, vaikka ei oo oikeesti rahaa. Miten teillä ei oo oikeesti rahaa? Miten... Mä ostin vaan Marsalia äsken. Mä luotin siihen, että mä saan tappaa. Satalo oppi. Kaikkiaan vitu hiire hiljaa. Olisikin ehkä rupes pamauttaa. Toi oli hieno, että te kaikki... Hei! Ai tää ei ollutkaan meidän Phoenix, se olikin vihollisen Phoenix! Voi saada kai sitä, mysteri. Tata yks Viperi. Tata yks Paini. Last player standing. Oh my fucking god. Face your fears! Niitä on plännetty. Siihen vasta se nurkka. En mä voi mitään. Miksi ihan kun se elu on heitetty? Mä kyllä etsimään sen. Se on istunut tossa mun versiolla tuijottaa mua. Haluatko vappu pahattaa? Ei. Mä voin ottaa. Aseen. No, sulla riittää rahat. Okei. Pidäskinkö mä sut siihen? Mä oisin voinut ottaa sen marran. Mä osuin sun ja sit se vaan lähdin tiukkuun. Mä en tiedä, et oli tiukkuun. Miten tapahtuu? Oho. Ne taitaa tietää, että me tullaan. Mennäänkö? Aha. Mä en oo ihan varma. Laitin tapahtuu. Sova kuolla vel. Ei täällä oo kettää. Ah, siellä joku on. Joku on. Mene alle poikka tuolla. Kerttu tuu, kerttu tuu, kerttu tuu. Joo joo. Mä olin tekemään laitunneen, mutta en mä siihen osaa. Heti. Got you.
meni ovesta. Tuli ovesta. One enemy remaining. Ilke on jäljellä. Hyvä! Sä löysit sen, hyvä poika! Tulle! This is crazy, I feel like we've been doing this forever. Pyydä sen takia. Mä elän mun elämän, ja tää mut rauhaan. Mä otan ne kiinni. Mä elän mun elämän, ja tää mut rauhaan. Herran jumala, mikä nostalgia pieru. Jep! Enää, kuka toi ees? Tytöt tykkää poista ja pojat tykkää tytöstä, mut vaikka tytöt mä vilee sitten. Lukaa kiinnostaa. Oh god. Tuolla oli yks. Ai! Miten se ampui mukaan noin nopeasti? Se liikkuu ja mä liikkuu. Vittu sen drone tuli tielle, vaan sen drone. Ai vitu. Hei, jos menee nopeesti. Ai vittu, se loppi. Spike down B. Toxins going up. Loppisin oikee lappu. Se tulee. Tulee pistolia vaan. Se loppi. Last player standing. Miten se ei mukaan ollu headshot? What the fuck? Pelikuse. Mulla oli kypärä päässä. Oliko se klassikki vai mikä sillä oli? Match point. Wow. Ihan kakemmin. Nyt ei oo kyllä mitään rahaa enää. Ei huolta, mitä tänne. Eikö se oo mitään rahaa? No. On 2000. Osta minulle, Marsan. Tää. Mä lentelee tommosii lokkei. Pöytäliä lintui. Tuolla. Varmaan asetukset on paskana. Joo, ei nää mulle kyllä mitään. Ah, okei. Okay. Annoin sulle sitä aseita. Oh, get fucked! Oppi pörkele! Okay. Welcome to my world! Mä sain tän opin. Joke's over! You're dead! Nää kukaan paikallaan pysyvää paskaa. Mitä tapahtuu, kun nää uutiset yhdistyy? BL2 kuollu, Phoenix BB, mä pidän tähän vitusti ääntä. Mä menin ylös plänttää. Me vähän. Täällä on kiva tämmönen meri. Tää on kuin Tuusulan järvi täällä. Täällä on fantomi. Iu. Joo. Siis mä en käynyt kyllä uimassa, mä kävin vaan siinä rannassa, kun mä ajattelin, että koirat olisi voinut mennä uimaan. Mut sit mä näin sen järven ja totesin, että ei sittenkään. Flawless. Hyvää työtä. Pyssyjä, pyssyjä kaikki! Pysy! Missä pysy? Mulla on taivaan pyssy. Taivaan pyssy. Oh, ei toi oo mikään taivaan pyssy. Toi kun on kuninkaallinen. Toi on toi royal pyssy. Royal. Tai joku kreikkalainen Zeus. Varmaan ei saa assistia kun ampuu Phoenixen ultista. Mistä Phoenix kuolee sen jälkeen. Ei! Mut Zeus on kuollu. Breathe deep. Ei ku Odin. Tässä pelissä vai oikeassa on? Kumpi se on? Kumpi se vappu oli? Zeus vai Odin? Missä? Siitä elokuvasta. Ampukaako toi? No siis molemmat. Ei ku niin Odin on niin, se on tietysti Thorin. Se joo joo, eli Zeus siis. Sitä mä tarvitsen. Sori. Pikku työtapaturma niin sanotusti. Ai! Otas väliin, sano ehtö. Heitä! Kato, mä nyt häittää. Nyt heitä. Musta on tehty lainan tietoja. Vähän häiritsi se. Defenders win. Ei
It's okay. Se, mä missäsi kaikki, mun sotit tossa lopulta sopinut. Sä vekti, voi voi. First to die, decreased by 49%. Miks mä olin näin huono? Mä eilen pelasin pelin, missä mä olin match MP. Ja sitten mä pelasin pelin, missä mä olin team MP. Ja nyt mä sain vittu 4 tappoa! Fate tappoi musta 7 kertaa. Miks niin sage? Fade.